Mä haluan lapsia. Haluut sä? Mä teen susta A-luokan kusipää. Siinä. Kanye West. Maailman mulkuin jätkä. Okei. Mikäs tässä nyt tekee niin mulkun sitten? Katso. Ime sitä kuvaa. Ime sitä kuvaa. En mä siis tarkoita, että ime niinku munaa, mutta ime sitä kuvaa. Ja katso sitä seuraavaa. Mm-hmm. Ja sitä seuraavaa. Ja sitä. Ja se huokuu koko olemuksellaan. Että mua ei kiinnostaa. Mä olen mulkka. Mä olen täys mulkka. Okei, sitä siis ei kiinnosta mikään. Kiinnostaa. Sitä kiinnostaa, mutta sitä ei kiinnosta, mitä muut siitä ajattelee. Ja se on just mulkkuudessa tärkeää. No okei. No Jarkko Nieminen kuin Jarkko Nieminen. Että... Eli tää on siis sen tennispelaaja Jarkko Nieminen. Joo, vai? Just se. Sen kamat. Miksi sulla on sen kamat? Minkä takia nyt ihmisellä toisen kamoja on, että No miksi ihmiset yleensä pitää tekoviiksiä? Mut nyt kysyy ihminen, että minkä takia te seisotte vielä siinä? Mun pitää lähteä, ette tänne voi jäädä. Tämä on mun koti. Minkä pois? Poistukaa. Matti, poistu. Minäkö en uskalla uida vedessä? Minä olen nuori! Mä oon nuori! Kato nyt Matti ittees. Tollanen kaunis luojan luoma Matti. Tommonen jötöppö. Jöpötät menemään. Masa. Perhoset ei enää aamulla lennä. Niin. Perhoset on kyllä hienoja. Ei vittu. Vittu. Vitu. Mulla on todennäköisesti aortan sisäkalvon repeämä. Siis miten niin todennäköisesti? Kaikki oireet viittaa siihen. Joo, mutta onko se todettu? Onko sulle lääkäri sanonut suoraan, että sulla on joku sydänsairaus? Onko se todettu? Ei ole todettu! Mutta sehän peittelee tietenkin se lääkäri. Miksi te peittelis? No kuka nyt haluis sanoa toiselle, että hei, sä tulet kuolemaan? No lääkärit sanoo niin, se on niitten työ. Ei tietenkään sano niin. Sanohan. Ei sano. Okei, tullaan keräämään niitä risuja. Tullaan. Sairas mies, saatana. Risuja keräämässä, mutta joo. Sen mä vaan sano kunnit teille. Että jos mä saan kohtauksen. Niin se on teidän vikanne, saatan. Mitä? Eikö ollut bikineitä videossa? Mistä mies puhuu? Mitä vittua mies puhuu? Mitä? Mitä helvettiä jätkä täällä tekee? Nyt on erikoista puhua. Mitä? Poka? No ei todellakaan ole. Mä haluun vaan joogata. Meditoida. Me ollaan menossa meditoimaan. Niin. Mä haluan vaan... Kato, mä jotenkin käsitän meditaatio ja joogan niinku samaan lauseeseen. Okei. No. Mä nyt vaan tarkistin. Anteeksi. Joo, et saa. Mut kato. Mä kellasin, että ehkä se on just se juttu, että mä etenen nyt hitaasti. Niin, varmaan joo. Mm. Kato, tää vaatii vaan mielen lujuutta. Ja sitä me ollaan täällä harjoiteltu. Kato, homma menee näin. Jos joku gimma lähestyy mua, yrittää tulla mun lähelle, niin mä sanon sille vaan, ei nää... Moi! Hei, mä mietin sellaista, että kun tää homma on vissiin tästä kohta taputeltu, niin nähtisikö me ja vähän pantas joku kerta? Totta kai! Mahtavaa. Jes, no niin. Palataan. Moi! No niin, sää meni hyvin. Kerro tälle näin. Hermannille. Kanille. Kuka täällä määrää? Anna tulla. Hei. No niin. Joo, hyvä. Nyt. Joo. Mä en kattele tollaista näin yhtään. Nyt mä määrään täällä, että sä tiedät. Joo, hyvä. Joo. Tämä ei ollut ollenkaan hyvä. Nousi ylös. Vähän rentoudu vähän. Joo, vähän. Just noin, no niin. Ja sit vähän enemmän volaa. No niin. Ole hiljaa.
Ja nyt hyvä, hyvä, hyvä. Ole hiljaa, anna, nyt! Anna tulla vaan, hyvä. No, mä näen, että sulla alkaa tulla toi viha ja kauhu silmiin, hyvä. Joo, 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 sä oot tyhmä! Sä oot tyhmä! Ja sä oot ruma! Sä oot tyhmä ja ruma! Ja mä vihaan sua! Vitu huora! Jumalauta. Vittu sä oot kylmä jätkä. Ei paha. Ei. Nyt sä oot Jarkko rehellinen. Tää oli paha.